Nyt ollaankin skouttaamassa semmoista paikkaa kuin Summajoen Pitkäkoski. Siihen se loppuu, niin mennään kattelemaan, että miltä näyttää. Joo, tuot kun mä vähän polkujuoksin nyt Summanjoen Pitkäkoski katsomaan, niin kattokaa. Onks toi joku istuttama vai kasvaaks tää kukkanen? No se vissiin kasvaa tälleen. Hauska kun se on yksinään noin kaunista osa noin. Mut joo, sit jatketaan polkujuoksua. Aina kun mahdollista. Mä oon nyt jotenkin innostunut juoksemaan. Oho. Onpas se. Mielenkiintoinen. Ton alle en mene. Wow. Onko mun pakko, jos mä haluan mennä kattoo tuota koskea, niin mennä ton alle? Mä koitan kiertää. No, ehkä toiselta puolelta. Mut siitähän näkee, että tosta kohtaa toi koski ainakin oikein hyvä. Pitää päästä tonne kallioon. Tuolla lopussa vaan on noi kivet, niin sieltä pitää sit jotain puikkelehtiä tai jos uini päästä rantaan. Mut muuten tähän näyttää niinku oikein kivalta. Melkein jopa niin kivalta, että kai se pitää räfti kaivaa ja vetää sitä alas. Sitten tonne vielä katsomaan. Tästähän menee oikein mukavasti. Ja mun on pakko sanoa nyt, että tää tilanne on viime kevääseen todella erilainen. Monestakin syystä. Yksi. Nyt on paljon vähemmän vettä kuin silloin. Kevättulvi, lumet on sulannut, kun niitä ei ollut. Niin kevättulvaa, täällä ei oo tulvaa. Niin tää on niinku nyt paljon okompi. Sitten se toinen. Viimeksi mulla oli kauhea hinku ja pakko päästä kokeilemaan. Okei, nytkin mulla on uutta kearia, mutta mulla ei ole enää semmoista pakonomaista tarvetta, että mun on pakko päästä tonne. Mä olin just kymillä vetää, niin mä sain sieltä ne suurimmat höyryt pois. Niin se ei ole enää. Ja sit kokemus, että jos mä uin nyt tässä, niin mä vähän tiedän, että kuin tulee käymään. Ai niin, ja se neljäs, että mulla on kavereita vihdoin, kenenkaan voi mennä. Mun ei oo pakko yksin mennä tällaisiin, jos siltä tuntuu, mutta tää näyttää nyt siltä, että tää on just minkä mä oon nykyään tosi ok, että mä voin mennä yksin. Tuolla on yksi puu poikittain tossa kohtaa, mutta siinä ei oo kova virtaus, sen voi vaikka uida päin, siitä pääsee toi noin läpi. Ja lopussa on kivet, niin se on sit semmoista. Joo, tämä näyttää sen verran hauskalta, että mä lähden hakemaan räftiä. Joo. Ja tää alkaa olemaan siinä paikkeille, että aika paha. Kiviset reunat, mutta tässä ei ole niinku muualla. Uinti ei pitäisi olla hirveen paha. Niin. Kaiken järjen mukaan mun pitäisi pysyä pystyssä, kun mä tuun tosta. Niin mä varmaan meen sen. Nyt ollaan just siinä, että tää on silleen. Tän voi vielä mennä, kun on yksi paha kohta. Eikä liian paha. Todennäköisyys mun mielestä on, että se vaan heittää mut ja kaikki on hyvä. Weapons ready.
Okei. Tää oli kyllä hyvä, että mä tsekkasin. Kiitos. Sä tiedät ketä saan kiittää tästä. Mä en ois varmaan kokeillut idekseni. Tääkin on nyt opittava juttu. Siis jos te näitte miten mun mela äsken uppos, se ei uponnut. Mä osusin kiveen joka kohdasta niinku jossain jopa sellainen 15 senttiä. Eli jos tohon kaatuu, niin kun tossakin oli jotain kiviä, mut siis tossa on kivet niin pinnassa, eikä mitään sileitä, et siinä tulee niinku sattumaa, jos ei pystys pysyä. Joten skippi, ihan hienon näköinen liuku, mut tästä täytyy olla hiukan, sanoisin mieluummin, että enemmän vettä. En lähde, ei yksinään. Ja muutenkin mä ajattelen nyt, että sattuu. Mä lähden tästä vetää. Tässä ei pitäisi olla mitään ongelmaa. Tosta noin lähdetään ja katsellaan. Ihan hirveen nätti lumikin. Kivistä touhuu. Tässä kohtaa täytyy tulla joka tapauksessa kontakti. Oikein. Joo. Kivistä. Sitten vielä vasen linja. Tää liian matala. Niin. Täälläkö tähän surppaa? Niin kyllä ehkä vois olla. Tähän menee tästä nätisti. Tota on kivi. Mennään sinne oikein. Ja sit suoristetaan. Ne ei osu yhteenkään kiveä. Noin. Jes. Kohti jatketaan kulman takaa. Pitkäkoski. Seuraava haara. Se voi olla, että se tulee nyt olemaan hauskempi, koska mä en mennyt tosta noin tuolta ylhäältä. Ja siis sanoin, että ihan hemmetin siistiä, kunnes osus koko ajan. Kivet äsken. Ei ne kai pahoja ollut. Pitäisikö siis vettää uudestaan? Aika paha. Epämääräistä. Tulee vahinko. Toivottavasti ei kovin kive. Luotu se puskee. Eli nyt pitäis päästä tuolta oikealta reunalta jotenkin ujoteltu. Tää rakoo mua ei oo chanssi. Joo. Se puski kovaa tonne. Tuossa on varmaan ollut joku mylly tosiaan. Sitä päin. Mut ei osunut kiviä. Kai se nyt toisen kerran vois laskea.
Oho. No niin, toinen kerta ja sitten onkin laskettu koskeen niinku yhteen päivään ihan tarpeeksi. Kunhan ite pääs siihen alkuun. Se on niinku näistä tämmöisistä tosi tärkeä. Täällä ei saa tehdä tyhmyyksiä täällä yläpäässä. Nähtiin. Ei ollut ongelmia. Yes. Nyt vielä täällä. Meidän ainoaan tarpeeksi isoon aukkoon, mistä pääsee. Kyllä. Sitten matka jatkuu.